kolumni Suomalaiset kadehtivat niitä, jotka uskaltavat repäistä ja muuttaa pysyvästi aurinkoon arkilomakohteessa vastaa harvoin unelmia 9.3.2018 maailman ympäri lennolla vuonna 1937 kadonneen Amelia Earhartin kohtalo on lähes varmasti selvinnyt 9.3.2018 riistakamera ikuisti ahman ja metsäkauriin samaan kuvaan. Pari minuuttia myöhemmin ahma söi jo illallistaan. Harvoin tällaisesta kuvaa saa. 9.3.2018 suomalainen ote pelastaa naisia vakavilta synnytysvaurioilta Ruotsissa. Soitimme menetelmän kehittäneelle Pirhosen pariskunnalle, joita huolestuttaa Suomen viimeaikainen kehitys. 9.3.2018 HS-analyysi. Poistin Facebookin puhelimestani, enkä ole yksin. Nyt myös kasvava joukko somejätin perustajia varoittelee sen turmelevan lapset ja rapauttavan koko yhteiskunnan. 9.3.2018 tilaajille nyt.fi. Naisten päivänä tehtiin mahdollisesti mansplainauksen Suomen ennätys. Nämä tempaukset hämmensivät somessa 9.3.2018 helsinkiläisen Emmi Paunosen Ikea-hyllyt rämähtivät alas keskellä yötä ja arvokas Marimekko-astiasto tuhoutui. Kuka korvaa vahingon? 9.3.2018 psykoterapeutti Satu Pihlaja ei saanut mitään aikaan, kunnes yksi oivallus mullisti kaiken. Nyt hän tekee väitöskirjaa harrastusten ohessa kahta tutkintoa ja kertoo, miten kuka tahansa voi kääntää kurssinsa. 8.3.2018 tilaajille nyt.fi. Naiset puhuvat miehilleen kuin idiooteille ja miehet eivät osaa sanoa ei, sanoo provosoiva tanskalaisohjaaja, jonka uutuuselokuva on herättänyt vihaa. 9.3.2018 muistista paljastui syy sille, miksi toiset oppivat kieliä helpommin. 5 kiinnostavaa faktaa kielten oppimisesta. 9.3.2018 näytä lisää myytti Volgan mutkasta on harha. HS:n erikoisartikkeli kertoo, keitä me suomalaiset oikeasti olemme. 3.3.2018 musiikinopettaja ahdisteli oppilaitaan ja harjoitti osan kanssa seksiä. Yksi uhreista oli pop-tähti Mira Luoti, ja nyt hän ja muut entiset oppilaat kertovat, mitä turkulaisessa koulussa tapahtui. 3.3.2018 tilaajille Lapanen paljasti kohdan, jossa jää oli pettänyt Rasmus Räsäsen alta. Löytöpaikalla ollut vanhempi merivartija näki, että siitä on joku mennyt läpi. 5.3.2018 nyt.fi. Aikuiset kiinnittävät tanhupallossa huomion aivan vääriin asioihin, mutta lapset rakastavat hahmoa. Nyt Kiti Kokkonen kertoo, miten syntyi uusi putoussuosikki. 2.3.2018 poliisi lopetti Lauttasaaresta kadonneen 18-vuotiaan Rasmus Räsäsen etsinnät tuloksettomina. Tällä tietoa etsintöjä ei tässä mittakaavassa jatketa. 3.3.2018 helsinkiläisen Emmi Paunosen Ikea-hyllyt rämähtivät alas keskellä yötä ja arvokas Marimekko-astiasto tuhoutui. Kuka korvaa vahingon? 9.3.2018 mitä tehdä, jos auton ovet eivät aukea eikä se käynnisty kauko-ohjainavaimella? Moni soittaa tiepalveluun, vaikka ratkaisu löytyisi hansikaslokerosta. 5.3.2018 kommentti. Saara Aalto voitti itsensä kilpailussa, joka ei ollut kilpailu, ja onnistui silti häviämään. 3.3.2018 suomalaislääkärit kehittivät vitutusindeksin ja huomasivat, mitä enemmän ketuttaa, sitä lyhyempi elinajan odote. Katso harmittavatko sinua samat asiat kuin muita. 5.3.2018 psykoterapeutti Satu Pihlaja ei saanut mitään aikaan, kunnes yksi oivallus mullisti kaiken. Nyt hän tekee väitöskirjaa harrastusten ohessa kahta tutkintoa ja kertoo, miten kuka tahansa voi kääntää kurssinsa. 8.3.2018 tilaajille näytä lisää.